mielellämme. Kuulalle 2 pistettä. Mutta voisi sanoa, että tämän kesän kotipelien perusteella pikkusen voisi sanoa, että nihkeetä. En tiedä mikä, mutta kuitenkin varmaan kuitenkin pisteet maistuu ja tilanteiden varoitaan tämä näyttäisi, että on hallinnut enämpikin, mutta 16-10 kolmosta tilanteita kärkkäri 32-23, eli tilastollisesti näyttäisi olevan, mutta ei oikein pyöri. Jamo, aloita siinä. No sanotaanko, että siihen Siilijärvi-peliin verrattuna niin tähän pyöri aika helkätin hyvin tänä päivänä. Ja että se on voinut olla vieläkin. Se on voinut olla vieläkin hankalampaa. Että en mä tiedä. Mun mielestä tuossa vähän osassa kohtaa pikkusen nöyryys puhuttu, että yritettiin vähän turhan vaikeita lyöntiä ja sitten se meni tukkoseksi ja tuli peräkkäisiä paloja. Mutta kyllä tämä nyt muuten kun katsoo tätä, niin 16-3 tilannetta ja ihan oikeille kavereille meillä on nuo paikat tullut. Että siinä on Tuomo ja Teppo hoiti hommansa ja sitten muilla kotiuttajilla oli ehkä pikkusen hankalampaa ja mun mielestä oli vähän huonoa tuuria. Että kyllä siinä Vanhisella oli hyviä lyöntejä, mutta tänään ei vaan tullut. Että kyllä mun mielestä me itselle tehtiin tämä niin vähän vaikeaksi. Vaihtotilanteessa, vaihtopelaamisessa pikkusen liian hankalia, että olisi pitänyt olla nöyriä ja yksinkertaisia ratkaisuja. Sitten kotiutuksia yritettiin monenlaista, mutta pojat hyvin puolusti tuolta takaisin. Ei siinä, kyllä meidän paikat oli ottaa 3 pistettä, mutta ei pystytty. Niin tuossa, sanotaan, että ensimmäinen jakson voittohan tavallaan lähti pikkusen, voi sanoa, että Joensuu avitti siinä. Ja siitä lähti vyöryy sitten, että tuli se useampi juoksu, mutta taas toisaalta toinen jakso sitten taas meidän Koivu pelasti, vei 1 pisteen, nyt ainakin näin lopputuloksen perusteella lähtiinpäin, että siinä tavallaan sitten tuuri käänti toisinpäin. Kyllä. Mutta peli on semmoista, siellä on olosuhteet ja kenttä on tämmöinen, niin se on siellä. No entäs Joensuusta, Niko, teillä nuori porukka, mua ihastui teidän ulkopeli ainakin, että oli semmoista pallonvarmaa näköistä peliä, että, mutta sisällä taas sitten tuli semmoisia pikkusta nihkaamista kanssa, ettei oikein. Joo, se on aika tuttua tavaraa ollut meille kyllä tässä niin että ulkopeli antaa kyllä mahdollisuuden pärjätä ja ottaa pisteitä ja voittaa peliä kuin peliä tällä hetkellä. Että tiiä sitten tuosta eka tuurista, kun sanoit, niin jos minkälainen tuuri se on, jos saa pallon räpyllä ja ei saa heitettyä rinttaa kohti tuosta kolmosta pesällä, niin huono suoritushan se oli, että en tiedä sitä, kai se nyt jommalle kummalle sitä tuuria on. Siinä olisi pitänyt rauhoittaa tyystin se peli vähän turhan kiiruksi, siinä pistettiin palloa ilmaa ja sitten jäi sinne se läpärin paikka vielä. Mutta joo, sisäpeli on nihkeetä. Kentällä meno on ollut murheen kryyni tuossa. Että sitten sen takia pyörii vähän väärin tuo sisäpeli, että joutuu väkisellä yrittää kentälle ja palojen uhalla helekkarin paljon pelata. Että saatais jostain se tilanne, että 10-3 tilannetta ulkopeli on hyvä, että sitten, mutta sisäpeli on ehkä tässä, että se on ollut tässä jo hetken aikaa. Joo. No, Teppo ensimmäisen jakson ratkaisu. Oliko paikka katsottu vai leikkiä tuttuun paikkaan, että siellä se on ennenkin leikkiä ollut? No sekä että, kyllä se tuntui vähän. Ottamaton lyöntihän se oli. Nehän meni kaikki. Oli kyllä hyvä ulkopeli. Siinä oli tilalla. Joo. Aaro, ensimmäisellä... Niin, ensimmäisellä jaksolla takkaa mällä sitten kunnon vaikka minä kritisoin vähän tuossa meidän kopparin sijoittumista siinä ykköstilanteessa, mutta niin kuitenkin löyt sieltä komian lyö. No joo, vaihtotilanteessa viimeisellä sillä kopparin takana on tilaa ja tällä kertaa oli sisällä. Joo. No miten tästä nyt jatkuu? Kuulolla Muhos lauantaina. Muhos olisi lauantaina ja kyllä parantahan meidän pitää, että ei.
tällä pelillä meidän muksilta pisteitä ollaan. Kyllä näin pitää sen tuota sisäpeliä vähän puntsittua auki, mutta tuota, uusi päivä, uudet kujet. Entäs Joes? Eli tässä ollaan viikon päästä Kuopio kotona. Joo. Ja siellä on taas tulossa kova peli. Vähän paikallisvääntöä ja näin, että tuttu joukko, että talvella pelattiin yksi harjoituspeli ja sitten munien lähän jälkeen pelattiin yksi harjoituspeli vielä lisää. Sinänsä tuttu joukko ja tuttu porukka, että sillä tavalla on hyvät lähtökohdat siihen ja nyt on kuitenkin viikko aikaa, niin pistettä. Haittaa Intersportista niin tota, pari pakettia uusia palloja ja laitetaan sisäpeli kuntoon. Niin, hyvä, selvät ovat. No, tuomaristolla ei ainakaan noin sivusta päätellä avaa ylivoimaisia hässäköitä tullut, mutta pientä, mitä ainakin mun mielestä pesäpallon kuuluukin, että pientä väjätystä pitää olla. Mutta ei semmoista torikokouksia tainnut olla missään vaiheessa. Joo, Esma, kysymyksiä. Jarmo, että vielä tässä lauantain pelistä on tähän, että minkälaista peliä otat siitä ja millä lailla pisteet jäädänneet? No tuota, vähän meillä rosteri tulee siihen muuttua, että Arttu ei todennäköisesti ole siinä sitten mukaan, että Jyri tulee takaisin ja palataan ehkä tuossa lyöntijärjestyksessä vähän niin semmoisen normaalimpaan ruotuun, mutta tuota, kyllä tässä mun mielestä nyt oli kuitenkin silleen, että me saatiin ihan paikkoja ja tuli niin kuin mä sanoin laadukkaita kotiutuksia, että siinä oli niin kuin Hannisellakin veti lapalaakaan siihen kakkossaumaan, mutta että 15 senttiä suuntaan ja toisen, niin silläkin ei pinna, että kyllä nyt niin kuin silleen oli valotunnelin päästä, nyt tuli kuitenkin miesten lyöntiä tänä päivänä, että ja samaten niin kuin poikien on kakkospuolen lyönti, että tämän tyylistä meidän pitää pystyä lauantaina esittämään, niin mä uskon, että me saadaan hankala peli muokselle siitä, mutta parantaa pitää kuitenkin. Että ulkopelihän meillä on mun mielestä ollut ihan hyvä, että oli tänä päivänäkin, että ei siinä nyt tullut kuin se yksi takakentä lyönti ehkä, joka oli tietenkin silleen, että olisi pitänyt pelata safetyä siinä, mutta kaikkia ei kerkeä huuta. No, kiitoksia. Joo, no niin, kiitoksia.